Morjesta. Taas lähdettiin tänne Noormarkkumehtähän katsoa sitä linnaa ja sen jatkotutkimuksia. Sattui tämmönen kiva 16 asteen pakkanen, eli rapsakka talvikeli. Joo, kyllä näin me täällä tetsataan ja tämmönen kiva polku menee täällä näin. Oletettu linna. Muinaislinna on tuossa 200 metrin päässä ja tää menee niinku sitä se alueen kylkee tässä näin niin kivasti, niin pakko se on tullut katsomaan, että miltä se niinku täältä päin näyttää sitten. Joo, tää pitäisi mennä ihan siihen lähelle Noormarkkujoki. Mennään katsomaan. Tämmöistä kivikkoista tämä maasto. Mä tykkään tämmöistä. No niin. Tehdään samalla vähän. Megaliittitutkimuksia, että olisiko tää semmonen megaliitti. Mä näen tästä nyt tietysti vaan kaksi kiveä, jolla tämä iso kivi seisoo. Jalkakiveä tästä. Tässä mennä ryömiä tuonne vähän syvemmälle. Näkis mikä on homma nimi. Joo. En tiedä. Kyllä tää jollakin kivillä tässä seisoo, mutta mahtaako olla ties mikä. Onks tossa kohtaa jotakin lasia? Kurkataanpas lähempi. Se oli joku mahdollinen geoketkä. Mutta ei sieltä kyllä satu silmää mitään muut kuin lassi itaa tarttuu käteen. No. Tämmöstä tää on. Tultiin vähän tetsaan. Mä laitoin lämpimästi päälle. Että mä saan tuolta hääräille. Tämmöstä tähän. Tuolla mä olin äsken. Tuolla olisi tommonen onkalo. Täällä olisi tämmönen onkalo. Kyllä. Mitäs täällä? Tämä on aika tilava tämä alue tässä. Onkohan siinä haudattu noita kiviä joku?
on niin tommonen tasainen plääni tehty tuo. Se voisi olla yksi mahdollisuus. Mennään tuohon tiel takas. Elikkä. Mä otin metallipalistimme mukaan ja mun oli tarkoitus mennä siihen linnan päälle vähän tsiikaamaan piippailleen, että antaisiko se jotain signaalia, mutta mä kattelin kartasta, niin että tämmönen kiva polku menee täällä näin, niin mä ajattelin, että kyllä mun täytyy täällä käydä katsoa. Joo, kyllä. Täällä on tämmösiä isoja kiviä. Onkohan tää sitten jotakin? Joku saatana. Tää on tää satakuntalainen talvi tämmöstä. Tulee kova pakkanen, mutta lunta ei vaan oo. Niin tää on sit... Tää on sitä satakuntalaista lunta tämä. Pieni senttinen härmä täällä. Tää on sitä satakuntalaista metsänhoitoa. Takaisin luontoon. Tietysti varmaan tämä kattotiilet, niin ne on luonnosta tullut, niin päätet voi tämän luontoonkin laittaa tähän sopivasti polulle. Ja siinä on ojakin tukittu. No, omapa oja. Tämmöisellä karttaohjelmalla mä täällä tetsailen. Joo, tuolla mä nyt olen tuossa joen rannalla. Mä lähden tuota joepenkkaa pitkin menemään kohti sitä linnaa. Tulee tän jyrkänteen reunalle sitten. Jyrkänteen reunalle, mutta tarkoitus olisi tohon alueelle mennä sitten metallietsimellä. Vähän piippailee ja katsoo, että antaako se mitään signaalia. Että en mä tässä ilman sitä nyt kauaa enää tetsaile. Lähdetään kohta pitki polkuun menemään. Tässä menee joku elukoitten polku. Mennään kohti sitä. Nuo kivoja, nuo tuulen kaadat tuolla. Ne on niinku soda-aikaisia murrakkoja. Silloin pistettiin sellaisiin hankalammin vartioitaviin paikkoihin. Kaadettiin puita, tehtiin murrakko. Mikä? Joo. Kyllä, näin tehtiin. Joo. Nuorimarko muki siintää edessä. Noni. Se oletettu linnake. Muinaislinna seisoo nyt tossa. 150 metrin päässä. Mä olen täällä alajuoksulla hiukan. Normarkujoki rupeaa pikkuhiljaa saamaan jääpeitettä. Kyllä. Mä menen tätä reunaa pitkin tonne noin ja lähesty sitä muinaislinnaa täältä. Vai menisinkö mä takas autolla? Padustuin. Siellä on joku. Jää. Aika maikea näköistä tästä on.
tässä on joku elukoitte polku selvästi. Seurataanpa sitä. Asia meneekin joku edellä. Mikä se mahtaa olla? Joo, nyt nähtiin elukka. Oli kyllä aika pieni. Ei näy enää. Ei näy enää, kaveri. Mihin liian mahto mennä? Näitä tuulen kaatoja, niin näitä ei ole kukaan vuosikymmeniä päässyt kurkkimaan puitte alle. Nyt päästä. Näkyisikö tää mitään? Näkynyt heti mitään erikoista. Ei kiviä iskentää tai muuta vastaavaa sälää semmoista, mitä olisi voinut tulla. Oho, joo. Tässä on yksi tämmönen pieni nyppäle, sen jälkeen on syvä kuru. Sitten alkaa se muinaislinna pystyseinä. Mut koska mulla ei ole sitä metallin paljastinta nyt mukana, mä menen takas autolle ja otan se mukaan ja kiipeen tuolta vanhaan reittiin takaisin siihen päälle. Pistän vähän piipi päälle. Katsotaan, antaako se minkään näköistä signaalia. Juu, näin tehdään. On nää kyllä tuulekaarat, aika mukava näköistä. Joo, niitä on kiva vähän tonkia kattella välillä. Mitä siellä pitää sisällä? Tuolta nää tuli. Tuolta ja tuolta ja tuolta. Tuo kannakou juuresta tuolta. Eikö se ole mahtava näköistä? Näettekö se siinä mun jalanjälki? Joo, helppo seurata omiin jälkiin. Oi, oi, oi. On tää kiva näköistä. On tää kiva näköistä maastoa. Joo. No voi nyt vittu, joku on käynyt rillaamassa tää saatana. Ois nyt vittu vienyt perkele tuonkin lillimakkararääppeet pois mukana. Noni, nyt on reippailtu sitten takas autolle. Otetaan metallipaljastin följyä ja mennään tuohon muinaislinnan päälle tekemään pari koepiipit sinne alueelle. Näin tehdään. Siihen laitettiin komiasti rotke vähän maastoparkkiin niin sanotusti ja otettiin Karreti ase 400i följy sekä taisteluliivi niin sanotusti. Lapio en ota. Taisin viimeksikin siirtyä tänne metsäsiimikseen just tästä. Okei, jatketaan harjoituksia. Kivasti aurinko paistelee.
vaikka 16 astetta pakkasta, niin sammaleet ei ole mitenkään ihmeemmin jäässä. Kyllä, tuolta mä laskeuduin viimeksi pois, tuossa tuo rapakko edessä. Tuolla on rapakko edessä. Nyt mä lähden kiipeämään tuolta vasemman kautta. Pääsen sinne vartiokivelle, jolla varmistetaan selustan puolustus. Lähdetään lopsimaan tuonne. Tietenkin laittaa tähän älylaitteeseen harjoitus. Laitetaan taas patikointi. Piirtää meille hieno kartta tästä alueesta, mitä on tullut kierrettyä. Kun löytää ensiksi kepsi. Nyt on kepsi löytynyt. Siitä kuitataan. No niin. Lähdetään menemään. Mennään tosta. Persi liukuu hiihoi. Nyt me ollaan Muinaislinna takaovella. Äsken oli tuolta mistä tultiin, niin oli se etuvartioasema, niin sanotusti eteen työnnetty etuvartioasema, ja tässä on takaovi. Kyllä, lähdetään tuosta tötsäilemaan. Joi. Nyt me ollaan linnan päällä. Tuosta me jatketaan vielä tuonne päin pohjoiseen kohti Normarkujokea. Siellä tulee se tasainen alue, missä uskon, että sieltä antaa jonkunmoista signaalia. Se on semmoinen luontainen leiripaikan oloinen paikka. Komia mänty siinä. Muutenkin tää puusto on tämmönen kaunis tällä alueella, ja tää vähän niinku, ei täällä kyllä 40 vuoteen harjoitettu metsätaloutta niin sanotusti. Ei oo näkynyt semmosia isompia kantoja oikeastaan lainkaan. No. Että tämä on varmaan niinku tarkoituksella jätetty pitelemättä. Oho, ja. Tässä edessä on selkeä painanne. Ennen muinoin, niin tässä olisi ollut yksi asumuksen paikka, mihin mä olisin laittanut
pytinkiä pystyvät siihen. Siinä pidetään yhtä majoitetta. Kuinka paljon siihen sitten onkin porukkaa asutettu. Kokeillaan saadaanko puljut. Ei, kova on. Kyllä nyt kun 16 astetta pakkas, niin on lätäkkö jäätynyt aika hyvin. Oja. Joo. Tuolta mä tulin, kävin äsken sitä lätäkköä kokeilemassa, niin ei nää kaikki polanteet täällä olekaan jäässä. Sai hyvät puljut. Ehkä koreteksit, ei ne mitkään kumisaappaa kuitenkaan ole. Niin ole ajautunut tämmöseen melko hetteiköön, että mennään kuitenkin sitten sivus vähän niinku penkan päällä. Joo, niin me tehdään. Ei muuten, mutta rupeaa menee silmällä sit jää. Ei tahdo enää näkyvyys olla täysin 100%. Oho. Seurataan näitä elukoiden polkua tässä näin. Täällä on tätä makean veden lähdettäkin jo tarjolla sitten. Tai en tiedä lähdettä, mutta kerää ainakin sadevettä. Ja sitä on aikanaan ollut sitten saatavilla. Vaikka tuo Normarkujokikin tuossa vieressä. Joo, näistä tuosta. Missään mä en mahda olla. Täytyy katsoa kartasta. Oho, hieno. Melkein paremmin näkee ilman silmällä se. Siis melkein. Millähän helvetissä mä silmällä sit tarvin. No jäässä. Oh, yeah. Nyt on hiukan silmälaseja sulateltu. Jatketaan reippailua. Okei, kartalla ollaan.
Tässä on tuo penkan alkupää ja tuossa on tuo tosi jyrkkä sitten tuo sivusta, niin tuolla päällä mä oli kahvi eväillä viime reissulla. Nyt en ottanut eväitä. Mä ajattelin, että nyt ollaan muulla retkellä kuin eväretkellä. No. Elikkä nyt ollaan tää linnan sisäpihalla. Nyt ollaan tää muinaislinnan sisäpihalla. Valli kiertää tossa. Ja toinen sivusta näkyy tossa noin 50 metrin päässä. Olisiko kyllä se siitä kamerassa kuvassa näkyy jo. Ja tässä on tämmönen, jää tämmönen jää sitten tämmönen keskialue, tasainen keskialue. Tässä on niinku ollut se asutus. Joo. Tämä on sitä linnan sisäpihaa. Mä laitan piippari päälle ja piippailen tässä näin. Hiukan jostain, mistä on hiukan mukava piippailla ja katsellaan, saadaanko minkäännäköistä signaalia. Joo. Laitan kone päälle. Kello on se piippas. Oho, lähdetään. Lähdetään tällain tasaisin. Vedoin pikkuhiljaa kulkemaan. Täällä ei peltopiippareita näy. Mä tykkään tetsailla näissä maastoissa, missä joutuu hiukan näkee vaivaa. Mennään tosta. Oi. Mennään kallion kylkeen. Kuvataan tuolla. Siinä oli kans vähän syvempi kolo. Onko tossakin jotakin rakennettua vallia? Vai mitä siinä on? Vai onko se joku luontainen kallio nypäle? Kauppas taas melkein metrin verran. Tommosia koloja täällä on. Joo. Tuus pihalle sieltä. Joo, tässä on tämmönen aika mittava turvakerros. Onko tuo rakennettu valli tuossa sivussa? Kattokaa nyt. Miten se on niin ton näköinen? Ei, kyllä se on ihan kallio jo. Niin, sen takia mulla ei ole silmälaseja päässä, mä laitoin ne taskuun.
Siellä menee Noormarku joki, eli tultiin ihan tähän linnan etureunalle, joo reunalle, penkalle. Oh, eikö se ole mahtavat näkymät? Täytyy joskus tulla tetsaamaan tuo polku tuosta, no, mikä tulee tähän näin. Semmonen, joo. En mä nyt viitti. Tai miksi en viittis, mutta en voi vaan viitti. Kiva näköistä. Joo. Kyllä. Tässä on ollut yksillä kytiksen paikka aikana. Joo. Ollaan saatu vartioitua hyvää aluetta. Sen takia mä kolua noita kivenkoloja, kun metallinetsijöiden foorumilla Armaanalla, niin sieltä oli joku löytänyt kiven viereen kautta alle tuommoisen ison, mikä siinä rääkäsi. Se oli mun kenkäni. Joo, se oli mun kenkäni. Tuoltahan mä tulin sitten ylös joen reunalta. Viimeksi tässä on tämmönen hyvä polku ja sit tullaan tähän kallio päälle. Joo. Tätä reunaa mä en viimeksi tetsannutkaan lainkaan. Jätetään sekin nyt seuraavaa kertaa. Pysytään tällä kahden kallion reunan sisäpuolella. Tässä on tämmönen kans välipenkka. Oh, hieno. Täytyy tuo kivikolla. Kivenkolot täytyy piippailta, joo, ei ole, ei ole aiheuttanut minkään näköisiä sydämen tykytyksiä. Elikkä mä olin äsken tää kallio päällä tossa noin.
Nyt ollaan tässä reunalla. Akut on vaihdettu, mutta ei siitä paljon ilo ollut. Että tää kylmä ilma syö näitä akkuu nyt, niin mulla on kaksi akkuu, jossa on molemmissa yhtä vähän virta. Katsotaan saadaanko täällä mitään vilmiä aikaiseksi, mutta on tässä nyt jo kuvattu. Joo, jatketaan matkaa. Ja missä se mahtoo olla niin sanotusti se portti, mitä mä viime reissulla tokasin, että tässä on niin kuin se portti, mistä päätetään, kuka lähtee, kuka jää, kuka tulee alueelle. Joo. Mennään siinä kattoo. Joo, kenkä taas. Kenkä taas rääksi. Mitä kautta me oikein kierrettäis? Mä tosta. Sain sulatettua silmälasikki. Joo, nyt taas nähdään vähän aikaa. Kunnes ne hiestyy ja jäätyy. Tuossa on iso kikkare tuolla, että mä haluan sen ympäristön piipata. Tällä. Joo, mut mä tietysti jatkan näitä juttuja täällä edelleen, vaikka kuvauskalusto mut pettäisikin. Mun täytyy varmaan kirjoittaa joulupukille, että mä tarvin tota noin lisää akkuja. Mä uusia koneita, että GoPro 7 on hemmetin hyvä. Se on kyllä käsittämättömän hyvä vehikin, kyllä. No. Onkohan siellä jo GoPro 10kin jo tullut. Kyllä menee hurjaa vauhtia eteenpäin. Joo. Mut tässäkin vehkeestä kuvan vakautus on kyllä niin huimu, että ei kyllä paremmasta väliä. Joo, olisiko se tosa se portti, saatana. Näyttää vähän erilaiselta. No toisesta suunnasta lähettynyt tässä, ei. No, voi olla kuitenkin. Tuolla on se alhaalla se tasanne ja sieltä tulee semmonen luontainen ylöskulku tähän. Ja tässä kalliossa myös joku mitään piilottaa. Ei oo. Ei oo. Vieläkö se piippaa? Joo, kyllä se kello ainakin piippaa, kun se päällä. On se päällä ainakin. Oikein menisi. Mennään tänne päin. Mulla on tosiaan silmälasit taskut, niin mä näen ne suurin piirtein. Joo. 16 astetta pakkasta, nyt hikee pukkaa. Hikee pukkaa äijää, juo naama hiessä. On kyllä kaunis keli.
tää penkkakin on niin komia kyllä. Viimeksi ei täällä tule. En tosiaankaan ollut tossa päällä, vaan meni tuon suoraan ton oikealle sivustalle. Tässä on joku, näettekö te? Maa henkii täältä kylmyyttä. Noista reiistä jotakin. Kyllä vuote on tommoista sulaa ympärillä, mutta tuossa aukkojen kohdalla on selkeästi tämmöistä. Siellä hiisi hengittelee. Hiisi hengittelee siellä. Kyllä ei oo pojat. Nyt mä olen tällä linnan hetkinen Normarkujoen puoleinen reuna on tuota pohjoista tuoli länttä. Me ollaan idässä täällä, missä mä viimeksi tulin tuolla alhaalla ja ollaan tosi isoja nää moukulat täällä idän puolella rinteellä ja tota noin, on makeeta. Joo. Täytyisikö laittaa silmälasit päähän, näkee mitä tekee. Mis menee, ettei kävele surman suuhun, saatana. Ei kai. Kivi, mä tykkään näistä. Ne synnyttää tämmösiä luontaisia onkaloita ja piilopaikkoja. Täällä on lapsi hyvä olla. Leikkimässä. Vähän aikuisemmankin lapsi. Joo. Kyllä se hyvä kolo tuollakin vaan on. Mitä ei tästä näy lainkaan, mutta se olisi kyllä ollut komiaa, kun se olisi siellä rääkässä. Mielikuvitukseenhan tämä metallipaljastin homma perustuu. Kuvitellaan, jos jonkinnäköisiä koloja ja kätköjä löytävämme. Se oli taas mun kenkäni. Sori, mulla on vähän huonot kengät tähän touhuun. Maastotetsaukseen helvetin hyvät, mutta tota noin. Ei tähän metallietsintään, kun siinä nauhareikien ympärillä on metalli. Ja välillä sit rääkäsee ja piippasee. Voi saatana. Ai vittu. Tästä tulee taas poka komia hetki. Ohoi. Ohoi. Itse pääperkele. Iso kivenmurikka tässä. Oh, aivan reunalla
No, taas kengät ulisee. Älkää välittäkö siitä. Hyvä. Kulma tuollakin. Joo. Jatketaan matkaa. Vieläkö on viltä? On kai. Syvä. Sinnekään ei ole kukaan laittanut keokätkyä. Oho. Maailma hengittääsi. Mä taidan huilat hiukan aikaa. Hiukan siinäkin maailma hengittää. Mitäs sieltä? Hiisi. Mä taidan tuossa hiukan huilaa. Huilaa tässä jossakin. Joo. Vaihda GoPro-aku, levänneen aku. No. Jos mä malta pysähtyy. Poisakin, onpa syvä kolo. Onpa syvä kolo siinäkin. Kato sinne. Sinne mennään. Sinne mennään ja jatkuu. Tuolla on syvä kun onneksi siellä ei piipannut. Olisin joutunut sukeltamaan pää edellä sinne tonkimaan, että mitä siellä, mikä siellä oikein piippaa.